Täällä Kiuruvesi iskelmäviikolla kuultiin Reijo Niskasen tekemä Kiuruvesi-valssi. Oikein mukavaa keskipäivää, Reijo. Kiitos, samoin teille. Miten Kiuruvesi-valssi syntyi? No se syntyi oikeastaan semmoisen pitkän pohdinnan tuloksena. Eli mä oon itse lähtöisin Kiuruvedeltä. 86 muutin Haapajärvelle ja sitten 88 lähin Helsinkiä. Tuli 95 poikkeen ja tämmönen teema, niin kuin täällä on Kiuruvedellä, on 13 vuosi, kun tämä on menossa, niin tuntuu, että tässä puuttuu joku, koska tänne tulee samat ihmiset musiikin perässä. Ja mä rupesin tuossa, oikeastaan se oli jo pitempi aikainen projekti, että se on useampina tehnyt 16 vuotta kappaleita, sanotuksia. Mä rupesin sitten tuossa talven aikana pikkusen niin kuin suunnittelee sitä, ja sitten mulla on säveltäjä Pyhäsalmessa, niin me käytiin yksin läpi, ja mä teen uudet sanat yhteen raakaversioon, ja sitten julkistettiin nyt täällä se. Eli se valmistui toukokuussa, se kappale. Ja tuossa laulun tekstissä, kun kuuntelin sitä, niin tuo Kiuruvesi on siinä hyvin oleellinen osa. Kyllä, näin se on. Se on tää Kiuruvesi on Kiuruvesi siitä. Ei se on nyt luomupitäjä ja näin se toimii. Et se on niin kuin kaikki tulee Kiuruvedelle. Ja jos kysyt jossakin päin Suomea Kiuruvedestä jotakin, ihmiset tietää ainakin tämän iskelmäviikon. Että tämähän tulee ympäri Suomea porukkaa, että se on siinä mielessä mukava, että musiikki yhdistää kaikkia. Miten itse, kuinka usein poikkeat vuoden aikana, tietysti lomalla, mutta mitä muuten Kiuruvedellä poikkeat? Kyllä mä käyn, koska mulla on yhteistyötä kaupungin kanssa, eli mä olin kiinteistöalalla ja mulla on kohteita Kiuruvedellä, niin mä oon nyt käynyt tämän kesän aikana niin varsinkin niin viikoittain, että on täällä asiakkaiden luona ja kaupungin kanssa, kun on tehty sopimukset, niin paljon on heidänkin kanssa yhteistyötä, niin mä käyn useasti täällä. Ja kun tuolta Helsingissä lähtee, niin aina se kotimatka lyhenee ja lyhenee, noin ainakin mielikuvassa. Kyllä, joo. Ei ole enää kuin 36 kilometriä väliä, niin on kotona. Näin on. Ei muuta kuin oikein mukavaa kesän jatkoa ja kiitoksia hienosta valssista. Kiitos, kiitos.